Moikka morupullat! Minä Parena Tiiu ja tässä podcastissa ajatellaan ääneen. Tänään me ollaan nauhoittamassa tätä jaksoa Paasitornissa Helsingissä ja meillä on täällä todella hyvät puitteet. Nämä toimii niin podcastin nauhoitukseen kuin business-tapaamisiin, isompiin kongresseihin. Täältä löytyy tilat oikeastaan melkein mihin vaan. Voin todellakin lämpimästi suositella. Kiitos Paasitornille ihan tähän alkuun jo, että me ollaan päästy tänne nauhoittaa tätä podia. Mutta sitten itse asiaan. Moikka moi morupullat! Tässä on se odotettu kakkosjakso kauneudesta, esteettisistä hoidoista, kauneusleikkauksista ja lähdytuksesta. Sitten ei kun kuuntelemaan. No miten sä näet niin tämän, kaikki nämä tämmöiset lähdystrendit ja muut mitä on ja ulkonäkötrendit, kun me kaikki kuitenkin ollaan tosiaan erilaisia. Ei minusta saisi niin millään osempikillä, ei yhtään millään heroinsikia tehtyä, ei mitenkään ikinä. Samoin. Ja sitten kun se trendi on, niin sehän on niin kuin hetken, Niin. että nyt jos mä näännyttäisin itseni sellaiseen kuntoon, niin seuraavaksi onkin sitten trendinä joku niin kuin taas Kim K. Niin, aivan. Nämä on ihan niin kuin oikeasti epärealistisia. On. Että niin kuin että miten mä sanoisin, vaatteet voi olla trendi, ja ne muuttuu monesti vuodessa, mutta se ihmisen niin kuin ruumiinrakenne ja koko, niin mun mielestä se on ihan jotenkin hullua, että siiskin tehdään trendi. On. Että millainen sun pitää olla. Mutta mitä mieltä olet tuosta, että niin kun, sit on kauneusleikkaukset, ne on aihe ja tabu, mistä ei hirveästi puhuta. Ja mun mielestä tulee tähän niin kuin tosi kivasti nyt samaan. Kyllä. Koska mitä sanoin just tuosta Kim K:sta, hän on aivan upea. Hän on kunnon böönä. Mutta ihmiset ei niin kuin ajattele ehkä sitä, että mitä kaikki operaatioita sillä on tehty. Että sitten niin kuin sanotaan, että ei kauneusleikkauksia saa tehdä, mutta pitää näyttää Kim K:lta. Niin. Se on täysin mahdotonta. Että halutaan, että ihmiset on Kim K, mutta sitten kuitenkin tuomitaan, jos tekee yhtään niin kuin minkäännäköisiä toimenpiteitä. Kyllä. Niin mitä mieltä sä olet näistä kauneusoperaatioista ja tästä niin kuin ulkonäköasioista? No ensinnäkin mä haluaisin sanoa Kim K:sta semmoisen asian, että myös se, miten hän on ollut kertomatta ehkä operaatioissa, mitä hänelle on tehty, niin aiheuttaa sen, että ajatellaan, että no toi on vaan nyt tehnyt niin kuin bulgarialaista askelkyykkyä salilla ihan Joo, tosi paljon. ja lantion nostoa, että niin kuin tavallaan sekin on vähän niin kuin aiheuttaa sitä, että kuvitellaan, että tuommoinen kroppa saadaan treenaamalla ja syömällä. Anteeksi, nyt keskeytän tähän jatkokysymys mulla. Oikein viittaus, saanko keskittää. Mutta pitäisikö sun mielestä puhua niin kuin enemmän ja realistisesti näistä asioista? No kyllä mun mielestä pitäisi. Ja itse asiassa nyt sanon tämän, en tiedä saako sanoa, mutta sanon tämän, että sanoa. Nyt just eilen vai toissapäivänä tuli yksi suomalainen vaikuttaja ulos omassa somessaan, kun hän oli tehnyt Brasilian butt lift. Hei, kyllä. Tiedän, Sonja Aiello. Joo. Ja siis mä lähetän tältä virtuaalihalauksia Sonjalle, koska mun mielestä se oli ihan upea asia, että hän tuli esille sen asian kanssa. Koska siis mä oon miettinyt niin pitkään, että haluaisin itse puhua näistä asioista, mutta minkä takia en ole tehnyt sitä, niin sen takia, että mua kivitetään, niin mä odotan haukkuu, ja siis tiedätkö, että niinku, sit hyökätään mun päälle. Ja eikä ajatella, että minkä takia ne on tehty ne kauneusleikkaukset. Just niin. Ja se, että se on sen Sonjan oma takapuoli. Se on. Jos hän haluaa tehdä sille Brazilian butt liftin, niin sen kun se menee vaan, tekee vaikka 2. Niin. Niinku, mitä se kuuluu kellekään? Joo, ja sitten mun mielestä se oli hyvin hänellä tavallaan niin kuin perusteltua, että hän esimerkiksi halusi tehdä sen vasta sitten, kun se lopettaa itse hyvinvointivalmennusten tekemisen. Eli tavallaan se, että se ei halua olla semmoinen esimerkki valmennettavilleen, että hei, käykääs tuolla hakemassa tämmöiset liftit ja sitten syökää, treenatkaa näin. Niin tätä kyykkääminen se Kim K:lle. Niin, justiin. Vaan että sitten tavallaan se oli hiljalleen hauduttanut tätä asiaa ja sitten kun se lopetti valmennusten teon, niin sitten se meni ja otti sen. Ja siis mä sanon, että mulla ei ole tähän niinku semmoista selkeää vastausta tai mielipidettä, että tehkää tai älkää tehkö, mutta tietysti se, että niitä tekee yhä nuoremmat, niin se vaikuttaa hirveästi niin kuin nuorten noihin niin kuin ulkonäköpaineisiin ja itsetuntoon, että mä en tavallaan niin kuin kritisoi kauneusleikkauksia silleen, että älkää tehkö, että ne on ihan kauheita, mutta ehkä se, mitä ehkä just sen ulostulon kanssa, että jos joku niin kuin 20 vaikuttaja on semmoinen niin kuin mieletön siloposki ja silloin niin kuin, täällä niin kuin, jotkut jutut täällä poskessa, mä en muista edes mikä sen nimi on, mutta kuitenkin. Ehkä. Niin, Jotain, joo. joo. Ja
Ja sitten sen seuraajat ajattelee, että toi on niin kaunis ja se johtuu vaan siitä, että hän juo vettä ja sitruunavettä ja kyykkää ja tekee semmoisia juttuja, niin kuin se on myös aika hurjaa. Että sitten tavallaan se, että jos niitä tekee, niin pitäisikö niistä puhua enemmän? Toisaalta se madaltaa luultavasti myös kynnystä mennä ottamaan niitä ja ajatellaan, että no hei, toikin 20 tekee, niin kyllä mäkin voin tehdä. Mutta sitten toisaalta taas mä ajattelen, että jokaisella ihmisellä on ihan täysin 100% oikeus tehdä omalle kropalleen ihan mitä haluaa. Kyllä. Mä oon sitä mieltä, että näistä asioista pitäisi puhua enemmän. Niin. Ja mä rakastan kaikkea kauneutta liittyvää ja tämmöisiä ulkonäköasioita ja muita, mutta että se, että minkä takia niitä tehdään, niin se pitäisi myöskin niin kuin kertoa, että ei pitäisi niin kuin, jokaisella meillä on joku eri syy. Että mä en vaikka nyt mene tästä laittamaan isompia tissejä itselleni sen takia, kun naapurin Pentti sanoo, että onpa kiva. Että ei niin kuin miellytä muita sen takia. Mutta mulla on esimerkiksi siis tehty rintaleikkaus. Ja mulla on aina ollut isot rinnat. Ihan siis tosi pienestä tytöstä asti. Niin ihan jotain tämmöinen niin kuin maan vetovoima. Niin sehän tulee siihen, sit kun on laihduttanut koko elämänsä, niin sekin tekee rinnolle asioita. Sit kun on vielä raskaana, niin eihän ne enää ole niin kuin paikallaan. Mä en ole siis esimerkiksi ikinä pystynyt käyttämään bikineitä tai olkaamettomia mekkoja tai mitä tällaisia ikinä elämässäni. Mä päätin sen jo siis, mä olin varmaan 18 silloin, että jossain vaiheessa mä tulen käymään kohotuksessa. Ja nyt siitä on 4 vuotta, kun mä kävin siinä. Ja kävin sen takia, että mä halusin ne paikalleen, halusin ruveta pitää niitä bikineitä ja halusin, niin kuin, että pystyn ottaa juhlamekon päälle ilman, että siitä tarvitsee miettiä, että mitä nämä olkaimet nyt tänne viritellään, koska se on aika raskasta. Ja mulle samalla laitettiin implantti ja tehtiin kohotus ja tämä on ollut elämäni paras ostos, mitä on tehty. Mulla ei muuttunut rintoja koko ollenkaan siinä aikana. Ja ei monikaan huomannut siinä vaiheessa siitä, että niinku on edes käynyt sillä leikkauksessa, jos en täällä kertonut. Ja itse, mä en tiedä sensuroidaanko tämä, mutta edelleenkin siis, jos nyt on tämmöinen onnellinen tilanne, että joku mies pääsee tisseihin käsiksi, niin ei ne huomaa sitä. Että ne on niin kuin, että ne eivät täysin omat ole, mutta että sieltä tosiaan otettiin rasvaa pois ja laitettiin implanttiin, ne on kiinteämmät. Ja ne on nyt niin kuin oikealla paikalla. Niin se, että se on tehnyt mun itsetunnolle myöskin tosi hyvää, että pystyn oikeasti niin kuin käyttämään niitä mekkoja ja muuta ilman tarvitsee miettiä, että roikkuuko täällä nyt olkain tai näkyykö mun nänni. Tai niin kuin, että mä kävin sen ottaa ihan täysin itseni takia, en sen takia, että niin kuin muut huomais. Mutta nyt sitten, kun on sen jälkeen laihuttanut, niin toki kun vyötärö kapenee, niin eihän ne tissit minnekään siitä pienenä niin kuin normaalisti kävisi. Niin sen on huomannut nyt taas, että itse huomaa sen, että on niin kuin, miten mä sanoisin, niin kun rinnat on isommat suhteutettuna muuhun kroppaan, mutta on myös miettinyt, että jossain vaiheessa kävisin pienentää ne, mutta en mene nyt taas pienentää heti sen takia, että nyt tässä pitää saada taas sopivat rinnat, vaan että sit jossain vaiheessa, jos se vaivaa se asia, niin sitten, ja leikkauksena on kuitenkin aina riski. Et en halua nyt sanoa kaikille, että menkää ottamaan tissejä, että tämä paransi minun elämäni, vaan se, että mitä siellä taustalla on. Just niin. Joo, ja toi on kyllä semmoinen kanssa, mistä pitäisi ehkä puhua enemmän nimenomaan. Mä en tiedä, varmasti on hirveän paljon niitäkin, mutta ne ihmiset, kenet mä tiedän, että on ottanut esimerkiksi niin kuin, rintojen täyttöä, niin se on ollut nimenomaan siitä syystä, että omat rinnat ei ole välttämättä esimerkiksi kasvanut ollenkaan. Ja sitten just esimerkiksi on semmoisia, jotka on synnyttänyt 4 kertaa ja lapset on niin kuin imennyt kaiken tyhjäksi, niin sit haluaa just nimenomaan sit sen jälkeen vähän niin kuin taas kohotusta ja sitä, että ne olisi oikealla paikallaan. Ja ne aina on liittynyt nimenomaan siihen, että se oma itsetunto olisi parempi. Siinä mun mielestä tullaan taas siihen, että miksi joku voi olla oikeutettu sanomaan, että älä helkutti tee tollasta, koska se on sen oman, niin kuin sinä teet sen omalle kehollesi. Jos sulla on rahaa ostaa osenpikkiä tai rahaa laittaa rinnat, niin tee niin, jos se tekee sulle hyvää. On ihan samaa mieltä. Ja siinä kuitenkin tästä on myös kansantaloutta suomalaista työvoimaa tai jonkun mallasta, mutta raha liikkuu. Mutta kuitenkin musta on hassua, miten ne tuomitaan, koska no ehkä tämä liittyy Suomessa siihenkin, että täällä ei olla niin silleen ulkonäköön painottuneita kuin monessa muussa paikassa. Että jos joku laittaa itseään, niin sitten se on niin kuin
kiinnittää huomiota. Joo, ja sitten siihen liitetään jollain tapaa semmoinen niin kuin pinnallisuus. Kyllä. Eli se, että jos teet jotain ulkonäöllesi, niin olet pinnallinen, tyhmä ihminen, että minkä takia keskityt tommoisiin asioihin, niin sekin on mun mielestä niin kuin aivan käsittämätön yhteenveto, että miten niin, eihän se niin kuin millään tapaa kerro ihmisen niin kuin pään sisällä asioista, että mitä se tekee omalle keholleen. Kyllä. Niin toi kans on hullua. Joo. On. Musta jotenkin niin tollaista ihmistä on aika ahdasmielisiä. Mä tuossa ahdasmielisyydestä puhun tässä nyt aika monessa jaksossa, mutta en tiedä, nämä aiheet on sellaisia, mitkä saa mut ihan aina niin kuin ihmettelemään ihmisiä. Joo, samoin. Ja niin kuin, mä ehkä niin kuin, tavallaan se, että jos mä lähtisin vaikka tähän mukaan tämmöiseen sometrendiin, mikä on ollut nyt valloillaan, että kerrotaan siitä, että minulle ei ole tehty kauneusleikkauksia ja niin kuin tätä tällaista, mitä on ollut, niin mä en vois lähteä siihen 100%, koska vaikka se on ihan totta, että mulle ei ole tehty kauneusleikkauksia, mutta oon miettinyt. Mä oon miettinyt esimerkiksi sitä, että mä oon niin kuin, nyt mä sanon muuten se mun iän, mitä mä äsken sanoin esittelyssä, että on 46, tai siis täytän tänä vuonna 46, niin esimerkiksi silmäluomet on ruvennut niin tulee tänne silleen, niin kuin, että hyvä, kun silmät enää näkyy täältä. Niin on miettinyt esimerkiksi sitä, että tekisinkö, mitä maksaisi, voisinko tehdä. Joskus on miettinyt myös rintojen suhteen itse asiassa pienennystä, mutta myös kuitenkin kauneusleikkausta, kauneusoperaatiota siihen suuntaan, että olisiko se vähän niin kuin Jeesustelu, jos mä menisin sanomaan tonne jotain, että minulle ei ole tehty mitään, mutta silti mä oon kuitenkin esimerkiksi miettinyt niitä asioita ihan niin kuin vakavasti, että saattaisin tehdä. Joo, tai nyt kun oot sanonut, että sä et tee, ja sitten vaikka 3 vuoden päästä teetkin jotain, niin oletko sitten niinku kansanpetturi? Joo, on todellakin, kyllä. Tekeekö jotenkin ihmistä parempia ihmisiä, kun niillä ei ole niin kuin, tehty jotain operaatiota? Saako jonkun luomumerkin johonkin passiin sitten? Niin, sepä se. Joo, ja se on muuten ihan totta, että sillähän arvotetaan itseään jollain tapaa. Se on semmoista, mun hyvä ystäväni Laura aina sanoo, että se on semmoista pyhäpirkittä toimintaa. Ihana että, että jollain tapaa kohotetaan sitä omaa minäänsä, että minä olen tällainen ja minulle ei ole tehty mitään ja voi kuinka ihanaa onkaan tämä elämä tällä lailla luomuna. Ja sitten niin kun, vaikka siellä olisikin hyvä tarkoitusperä, nimenomaan ehkä nuorten niin kuin kauneusihanteiden niin kuin, tai paineiden poistamisesta, niin siinä itse asiassa sit loppujen lopuksi niin kuin mollataan niitä, jotka sitä tekee. Kyllä. Niin kuin, joo. Mutta mä oon myös sitä mieltä, että niin kun, on huolissani tuosta niin kun nuorten ulkonäköpaineista ja nuorten itselleen tekemistä operaatioista, mutta myös siitä, miten täällä Suomessa tämä on varmaan, osittain johtuu varmaan siitä, että tämä on niin semmoinen vaiettu aihe, mutta esimerkiksi pistoshoidot ja muut, niin nämähän on tosi villilänsi. Niin. Ja ylipäätään kaikki nämä tämmöiset nämä leikkausjututkin täällä, että vaikka siinä pitää lääkäri olla, mutta mitä otsikosta ollaan luettu varmasti molemmat, niin siellä on ollut kaiken näköisiä suhrauksia. Että niistä asioista, kun ei puhuta, niistä ei tiedetä, niin silloin myös suharit pääsee tekemään bisnestä. Ja se on vaarallista. Joo, toi on muuten ihan totta. Toi on vähän sellainen, tulee mieleen joku niinku alaikäisenä niinku alkoholin osto, että se on semmoinen, että ei siitä niinku puhuta, mutta sitten sä meet jonnekin tuonne kulman taakse ja ostat joltain jonkun pullon, ja sitten sä et tiedä, mitä se sisältää. Niin niinku, tavallaan just toi nimenomaan, se on ihan oikeasti ihan totta. Kyllä. Joo. Sitten me tiedetään vaikka, että halutaan isommat huulet, mutta ei tiedetä, mikä on se niin kuin lopputulos, eikä osata verrata niitä tekijöitä tai muuta. Sitten siellä on se, kun on käynyt sieltä kulman takaa sen pullo hakemassa, niin on pistänyt tuosta vähän jollain tekniikalla, mikä on opetettu jollain videokoulutuksella, ja sitten näyttää ankalta, ja sen jälkeen kaikkia huulia täyttäneitä kutsutaan ankkahuuliksi, ja se leimataan siihen. Kyllä, joo, se on ihan totta. Joo, ja ylipäätänsä sitten taas niinku kaikki nämä pistoshoidot, mä en itse asiassa tiedä, mikä määritellään pistoshoidosta. Mulla on tehty tää tämmönen profilohoito, missä siis pistetään jotain mömmöä tonne poskeen, ja sitten se vähän kiihdyttää kollageenin tuotantoa. En tiedä, kutsutaanko sitä pistoshoidoksi, mutta tavallaan just se, että niinku niistäkin, no nyt ehkä jonkun verran enemmän on ruvettu puhumaan vaikka botoksista, että musta tuntuu, että kaikki, jotka ottaa botoksia, niin sanoo, että ne ottaa sitä sen takia, koska ne puree hampaat yhteen. Onko sekään nyt sitten ihan totta, mutta ehkä se on sitten hyväksytympi tapa kertoa, että otin botoksia. Koska minulla on oikeasti vaiva. Niin, ja sitten unohdetaan kertoa se, että lääkäri on laittanut loput tuonne otsaan, missä minulla oli se rippi. Just niin, niinpä. Mutta on jännä juttu, koska ne on asioita, mitä aika moni haluaa tehdä, ja ehkä haluaisi tehdä, mutta ei uskalla just sen takia, että ei tiedä, mikä on turvallista. Ja sitten se just, että niihin liittyy, se on tosi jännä muuten, että niihin liittyy häpeä ja samaan aikaan
moni, joka niitä ottaa, ajattelee, että se kohottaa sitä omaa niin kuin itsetuntoa ja ehkä jopa oman arvon tuntoa tai jotain muuta sellaista. Joo. Mulla on pistetty, tai olen käynyt pistosoidoissa, kuule luetella oikein tässä. Siis mun huolia täytettiin ekan kerran varmaankin, mä sanoisin, että tästä on 10 vuotta ehkä. Joo. Ja nyt siis en ole käynyt yli vuoteen täyttää niitä, että sitä ei nykyisin niin sitä tähän harvoin. Nyt kun katson tällä hetkellä niitä kuvia mun huulista nyt versus silloin 10 vuotta sitten, niin kyllä mä oon edelleen sitä mieltä, että luojan kiitos, mä löysin pistäjän silloin. Joo, niin justiin. Että olen huomattavasti niin kuin tyytyväisempi ulkonäköinen näin. Joo. Ja mä rupesin käymään laittaa botoksia sen takia, nyt ei ole bruksismia. Vaan mä huomasin kuvista ja muusta, että mun kulmat romahtaa. Että mä näytän semmoista, tiedätkö, niinku, vähän vihaiselta ja semmoiselta, että silmät ei aukea, niin mä kohottaa mun kulmat. Itse nyt on menossa, mulla on aivan ihana lääkäri tuolla Joensuussa, tämä ei ole maksettu mainos, mutta on niin tyytyväinen häneen. Käyn Julialla siis, kävisin 2 vuoteen tällä hetkellä, laittaa otsan, että kulmakarvat pysyy ylhäällä, että en oikeasti näytä semmoista vihaiselta demonilta. Niin, just tiedätkö, niin. mikä on se emoji, semmoinen violetti, semmoinen... Tiedän, joo. Ja mä näytän mielestäni siltä, jos mä en ole käynyt laittaa niitä kulmia. Ja sitten taas, jos mä rupean keskittyä koko ajan siihen, että hei, keskity kulmiin, niin mä näytän siltä, että mä oon siis säikähtänyt. Niin, aivan, joo, niinku, just niin. Olen tehnyt sen niinku ulkonäöllisistä syistä, mutta niinku, että en todellakaan aio luopua siitä. Sen kun ihmiset sanoo, että olet botoksilla tärkätty, niin ei kiinnosta minua. Niin, just niin. Mutta mulla on myös pistetty siis bruksismiin. Ja se, miksi se laittoi, mä kävin tosi paljon hieroa siis purentalihaksia. Mulla meni purentalihakset niin jumiin, että mä en pystynyt puhumaan kunnolla. Okei. Ja niitä ei saatu millään. Mä kävin ihan useammalla niinku, vaikka millä lääkellä mulla on sanonut, että nyt pitää laittaa, niin kuin, että se on oikeasti laittiin bruksismiin. Ne oli ihan järkyttävät ne poskilihakset, mitkä mulla oli. Ja mulla hampaatkin on siis ihan kulunut siitä puremisesta, mutta se helpotti siihen tosi paljon, kun niitä pistettiin. Ja mulla kasvot kapeni kyllä huomattavasti. Että mulla on muutenkin niin kuin, mitä mä sanoisin, kulmikkaat kasvot, mutta se oli ihan niin kuin semmoinen valtava, että mulla oli oikein semmoiset, tiedätkö... Ja mun passi, harmi kun on passi mukana, mä sen näyttää sulla, mutta siis oikeasti niin kuin, ne oli ihan kun sä oot treenattu sellaiset toiset reisilihakset siinä. Että mulla on pistetty myös bruksismiin, mutta ne on ollut tosi hyviä hoitoja, en hetkeäkään kadu, mutta on myöskin niin kuin kalliita operaatioita. Että se on kuitenkin melkein 500 per laaki. Per niin hoito. Niin, just niin. Että ei ne mitään ilmaisia ole. Ei niin, ja sitten se just tavallaan se, että mä oon itse asiassa oikeasti joskus miettinyt sitä, että nykyään puren hampaita öisin yhteen, että munkin pitäisi varmaan sen bruksismin takia saada otettua hoito, tai pistos, mutta mä oon miettinyt just sitä, että jos esimerkiksi vaikka just tää, niin kuin mulla kanssa tää, että niin kuin iän myötä kulmat laskee ja kaikki laskee, niin että jos menisi... Kaikki laskee alaspäin. niin, että jos menisi ottamaan, niin sitten se ehkä, mikä mulla ja varmaan monella muulla on ajatus on se, että kuinka usein sitä pitäisi tehdä, mitä sitten jos ei meniskään uudestaan, niin olisiko se niin kuin alaspäin vetovoima niin kuin vielä suurempi, mitä se oli ennen sitä niin kuin pistosta ja tämmöisiä ehkä niin kuin, mitä miettii. Mä ainakin mietin ja varmaan aika moni muu miettii. Niin, mutta ehkä se, että tietoa ei ole niin paljon, kun siitä ei puhuta. Totta kai ne pistäjät tietää, mutta nekään ne ehkä niinku, vaikka niinku julkisesti muista kertoa kaikkea. Että jos ihmiset rupesi kertoa vaikka tämmöisiä asioita ihan ääneen, niin se myöskin niinku lisää sitä tietoisuutta niinku harkitseville, että onko se oma juttu vai ei. Nimenomaan, just niin. Ja toki jos mietit, että käyt leikkaa luomia tai ottaa botoksia, jos miettii niistä, niin kyllähän se on pienempi esimerkiksi komplikaatioriksi ja muut ottaa sen botoksi versus sitten taas se leikkaus. Joo, on. Ja mä siis ajattelen niinku sitä, että Herran Jumala joku tulisi niinku jollain niinku tuosta skalpelilla vetäisi niinku luomet katki, niin se tuntuu ajatuksena ihan kauhealta, että mieluummin mä sitten oikeasti tekisin sen, että ottaisi niinku muutaman neulanpiston tuohon otsaan. En tiedä, kokeilenko joskus sitten, kun on niin semmoinen rahallinen tilanne, että pystyn sen tekemään. Voi olla, että kokeilen, voi olla, että en. Mutta edelleen olen sitä mieltä, että näiden puolista... molemmista puolista pitäisi puhua, että just siitä nuorten kauneusihanne puolesta, mutta myös siitä, että miksi niitä tehdään, miten usein niitä tehdään, mitä se maksaa, koska siitäkään ei välttämättä kaikki tiedä, että se ei ole mitään ilmaista hommaa. Mua kiinnostaa nämä kauneusaiheet tosi paljon, ja myöskin se tämän taustalla oleva business. Niin olen myös miettinyt sitä, että kun olen niin kuin laihduttanut aina, ja on, niin kuin, että onko mä ruvennut tekemään niitä itselleni sen takia, että halutaan parannella itseäni. Mä oon tullut siihen tulokseen, että se ei ole se syy. Että se on ihan niin kuin eri syy taas, minkä takia mä sitten teen näitä niin kuin
hoitaa. Että mulla niin tämä laihdutus ja tämä muu kauneudenhoito, ne on vähän niin eri syytteen näitä asioita. Joo. Ja mun mielestä jotenkin, tämä nyt on jo seuraava aihe, mitä tuossa äsken ajattelin, kun tämä ajatus katkesi, mutta kun näistä ei puhuta paljon, niin mullekin on tullut esimerkiksi jossain terassilla miehet sanoo, että oho, onpa sulla huulissa paljon botoksia, sattuko? Ja siinä vaiheessa, kun mä raivostun, niin mä oon vaan, että itse asiassa herra varmaan ymmärtää sitten tässä vaiheessa, kun näin paljonkin tästä asiasta tietää, että jos minulla olisi botoksia huulissa, niin huuleni eivät liikkuisi. Botox on hermomyrkky, mikä lamauttaa lihaksen, ja mä annan niille niin tieteellisen selityksen ja oikein niin kuin esitelmän tästä aiheesta, että ne katsoo mua silmät selällä, ja ne vaan että menee ihan niin kuin sanattomaksi, että heiltä loppuu argumentit, ja heidän niin tämä pään aukominen nyt toiminutkaan. Tosi hyvä. Niin, tällä mä niin kuin yritän, että he ei seuraavalle tekisi tätä, että hekin olisi vähän fiksumpia tämän jälkeen. Joo, todellakin. Joo. Ja siis toi on niin kuin ehkä se just, että tota pitäisi olla myös enemmän niin kuin somessa ja mediassa ylipäätänsä. Että olisi niin kuin, ehkä se, että niin kuin, kauneusalalla työskentelevät ihmiset, nämä hoitajat tai lääkärit, että ne puhuisi ehkä enemmän, koska musta tuntuu, että tavallaan se, että nyt kun oli tämän yhden klinikan sulkeminen niiden juttujen takia, niin silloin oli niin kuin esimerkiksi huomenta Suomessa oli joku kaveri ja joku toinen kaveri puhumassa niin kuin nimenomaan sieltä kauneudenhoitopuolelta. Ja mun mielestä oli tosi mielenkiintoista niin kuin kuunnella sitä niiden, että ne on tehnyt vuosikausia sitä työtä, ne tietää mitä ne tekee, ne tietää miksi ihmiset tulee näihin pistoshoitoihin tai muihin leikkauksiin, niin tavallaan se, että sitä niin kuin oikeasti informaatiota myös kerrottaisiin. Ja just se, että mesolanka oli muuten se sana, mitä mä mietin tuossa. Ne on hyvä hoito, mä rakastan niitä. Niilläkin voit korottaa näitä sun kulmia, ja niillä voi tehdä vaikka mitä ihmeitä. Sitten jos kaikki roikkuu, niin mesolanka auttaa myös. Voiko laittaa tänne? Voi, mutta niitä pitää laittaa niin paljon, että se ei taas ole niin kuin rinnat täynnä mesolankoja. Mutta mulla on esimerkiksi niitä laitettu siis tänne, siis kaulaan. Mulla on siis sellainen, tiedätkö vähän niin kuin kalkkunalaisen heltta, niin mulla tulee sellainen, ja se on ihan sama, minkä painoinen mä olen, niin mulla on se. Just niin. Että ei ole kaksoisleuka, vaan se on sellainen niin kuin ylimääräinen asia täällä. Joo, just niin. Siihen kun laittaa kerran vuoteen langat, niin jo vain on parempi elämä. Ai, ihana. Kyllä tässä niinku, tämän tunnin aikana niin mä taidan varata ajan laidutuslääkärille ja mesolankoihin. Mulla pitäisi ollakin tässä joku yhteistyökumppanissa kaikista provikat. Oi että. Mutta mesolankat on hyvä siis myöskin. Joo. Ja se taas on mun mielestä sit taas niinku tällaisena niinku ihmisenä, jolla ei ole tehty mitään, niin mä ajattelen, että mesolangat on jostain syystä niinku ns. Parempi juttu, koska eikö ne niinku vaan häviä sit johonkin. Ne kanssa vaikuttaa vaikka kollageeniin ja muun tämmöisen tuotantoon ja sitä kautta niin auttaa tukea. Joo, niin jotenkin ne tuntuu semmoiselta, että ne ei olisi niin radikaali toimenpide, vaikka en tiedä kuinka radikaalisesti on. Siihen tulee ihan vaan siis pieni reikä, mistä se laitetaan. Et jos miettii kaikki tulehdus siis itse muut, niin onhan taas pienempi kuin siinä leikkauksessa. Et jos näistäkin puhuttaisiin enemmän, niin ihmiset ymmärtäisivät, okei, mun ei tarvitse mennä leikkaukseen, sinne isoriskiseen toimenpiteeseen, mulla voi näyttää pienempi ja mä saan kuitenkin hyvän lopputuloksen. Joo, just niin. Mutta tässä me nyt ollaan oikein itsekin olen kiillottanut tätä kruunua niin, että ei näitä tehdä kauneuden takia eikä ulkonäön takia, mutta tämäkin on musta hassua, että kyllähän me mennään vaikka kampaajalle. Me halutaan kauniit hiukset. Niin minkä takia se on jotenkin vähemmän hyväksyttävää mennä laittaa vaikka sitä botoksia, että me halutaan kauniimmat kasvot? Joo. Mikä siinä, niinku, ja kuka se määrittää hyväksyy sen, että okei, nyt tänä vuonna on sallittua ottaa huulitäytteitä ja mennä kampaajalle. Niin. Joo, se on ihan totta. Ja sitten tavallaan myös se, että esimerkiksi niin kun, tästä tämmöisestä niin pyhäpirkittämäisuudesta toiminnasta, niin jos sä käyt ottaa rakennekynnet ja sulla on hiuspidennykset ja ripsipidennykset, niin ootko sä oikea ihminen sanomaan, että älkää menkö ottamaan botoksia? Koska sä oot itsekin tehnyt jo kuitenkin jotain toimenpiteitä, että sen oman ulkonäkös, niin kun, että se ei ole vaan niin kun hiussuorat, vaikka tuossa roikkuu, vaan siellä on pidennykset tai niin tämmöisiä juttuja. Mulla on itsellänikin pidennykset tällä hetkellä, nyt ei ole kynsiä pidennyksiä tai rakennekynsiä. Mä siis katon aina ihailen joka ikisen ihmisen, jolla on rakennekynnet, koska mun mielestä on maailman ihanin asia, mutta nyt mulla ei ole niitä. Niin just se tavallaan se, että vähän siitäkin just, että miten mä voin itse puhua tästä asiasta, koska mä kuitenkin itsekin teen asioita mun ulkonäköni eteen, enkä ole täysin luomu, jos ajatellaan vaikka just pidennykset, meikit, ripsipidennykset, kaikki tämmöiset, niin niin, että kuka määrittää, mikä on sallittua. Niin. Ja mitä puhut tuosta siitä, että ajatellaan, että on pinnallinen, että jos mä teen niitä asioita itselleni ajatellaan, että mä olen pinnallinen, niin mun mielestä jokainen meistä kuitenkin katsoo peiliin, niin sen peilin katsominenkin on sitten niinku pinnallista. Jokaista meistä varmasti kiinnostaa vähän, miltä lähtee kotoa pois. Mutta että vaikka mä itselleni
työkseni teen näitä asioita, niin en mä nyt tässä mieti sille, että voiko Monnakin tässä myös ottaa nyt vähän patoksia ja tohon muutama lanka menisi. Ja vitsi, kun olisi nyt vähän tossakin niin kuin, pitäisi kyllä nyt. Niin ei, mua kiinnostaa vaan se, niin kuin, että mitä minä itse teen. Mun mielestä niin kuin, jokainen tehkö, jotta alkoi tekemättä, mutta mun mielestä ei ole myöskään fine tuomita toista, jos joku tekee tai jättää tekemättä. Joo, mä oon ihan samaa mieltä. Ihan samoin myös sen laihdutuslääkeasian kanssa. Että jos sä laidut näillä keinoilla, se on todella hienoa, mutta älä tuomitse niitä, jotka ei laidu ja ne saa apua siitä. Niin kuin molemmissa asioissa, että hitto kun ihmiset niin kuin jotenkin pystyisi elämään omaa elämäänsä ihan kaikissa asioissa, on ne niin kuin tasa-arvoon, ihmissuhteisiin, siihen ketä rakastaa, mihin vaan liittyen, niin kuin Juman kautta ihmiset keskittyy siihen omaan tekemiseen, eikä siihen, miten muut tekee ympärillä. Niin nimenomaan. Maailma olisi parempi paikka. Mä oon ihan samaa mieltä. Jokainen olisi niinku, meillä on täällä vapaa sana, mikä vapaa sana? Sananvapaus. Vapaa sana. Vapaus on meillä kaikilla. Mutta et miksi meillä sitten ei niinku, saanko ottaa sananvapausta, niin mun vapautta. Tämä sana ei ole selvästi mua varten. Mutta mun mielestä me ollaan ihan yhtä vapaita tekemään niin kaikkea muutakin. Et jos mä nyt laitan botoksia omaan otsaani tai käyn tissileikkauksessa, niin se ei vahingoita ketään muuta. Ei. Niin miksi mä en voisi tehdä sitä? Että sit jos siitä niinku, jokaista silikonista yksi maailman ihminen kuolisi, niin sit olisi niinku silleen. Sitten pitäisi miettiä, niin. Että onko se ok. Joo, mä oon ihan tai jos se vaikuttaisi oikeasti jollain tavalla johonkin aivokapasiteettiin, se sit puolet pois tai osita tällaista, niin sit pitäisi olla huolestunut. Mutta kun se ei tee näin, niin. Joo. Mä voisin puhua tästä vaikka päivän, mutta ehkä tämäkin jakso on johonkin lopetettava, mutta mä lupaan tähän nyt vielä jakson loppuun, että mä jatkossa avoimemmin puhun näistä asioista ihan sen takia, että mä haluan taas, että tämä maailma olisi parempi paikka elää. Joo. Tämä on oikein missimainen tämmöinen lupaus. Ei vaan sen takia, että jonkunhan se jää on murrettava, että niinku. Joo. Todellakin. Ja sen takia just esimerkiksi tämä Sonja, josta aluksi puhuttiin tässä, niin vaikka se sai siitä ihan hirveästi kuraa niskaan, niin todella rohkea veto häneltä, että se kertoi sen julkisesti. Kyllä, mun mielestä tämmöinen rehellisyys on, niin kuin, ei kaikkea tarvitse listata, minulla on tehty nämä operaatiot, mutta et, niin kuin, eikä vaadi sitä kaikilta, eikä itsekään varmaan niin kuin, ihan kaikkea avautumaan, mutta niin kuin, että sitten kuitenkin puhuttaisiin avoimemmin, ihan sen turvallisuudenkin takia ja ihan niiden nuorten takia. Kyllä, just näin, joo. Näin on. Näin. Nyt mennään vara-aikaa sinne potoksiin. Mulla alekoodeja ei ole, mutta hyvä lääkäri on suositellut. No niin, sinne mennään. Kiitos. Kiitos.